asiani on todellakin kertoa tästä palvelupakettityöstä ja miten se on edennyt. Mä vähän jännittää. Olin tuossa 5. leikkauksessa ja mulla on toinen äänihuuli halvaantunut, että kestääkö se tämän puheen, mutta toivottavasti. Eli tällä hetkellähän nyt tämä meidän tieto on hyvin hajanaista. Ja tämäkin kuva on oikeastaan vähän huono, tämä leikopalikkakuva, kun nämä leikopalikat sopii kaikenlaiset aina yhteen, mutta totuushan on, että tämä tieto on meillä niin monessa sammiossa ja monella eri määrityksellä tehtyä ja laiteltua, että niistä ei oikein ole tartunta pintoja, vaan ne on läjässä, jota ei saada minkäänlaisiin kunnollisiin kokonaisuuksiin. Ja tällä palvelupakettikäsikirjalla nyt on tavoite sitten määritellä nämä leikopalikat, niiden sisällöt, reunat ja tartuntapinnat niin, että niillä pystytään rakentamaan erilaisia näkymiä ja ne jokainen palikka on vertailukelpoinen siihen riittävän tai sopivaan lentokorkeuteen saakka. Ja eli todellakin niin kun ajatus on se, että tuo pieninkin leikopalikka on vertailukelpoinen ja tartuntapinta isompiin kokonaisuuksiin olemassa. Palvelupaketti käsikirjassa siihen, mitä oli silloin testausaikana olemassa, niin on tullut monenlaista sisällöllistä muutosta, mutta sitten suurin niin kuin palvelupaketti kokonaisuuksien uusi näkökulma on tämä lääkehuollon ja matkapalvelupaketin sisältö, että ne on niin kuin uusina tällä hetkellä. Siellä ei edelleenkään ole työterveyshuoltoa, eikä sitten näitä kansallisia tukipaketteja, koska se on nyt vähän auki vielä, että miten nämä kansalliset palvelut tulee järjestymään ja nähtäväksi jää, että tarvitaanko niihin tämmöisiä pakettiajattelua. Todella nämä palvelupaketit, hierarkia lähtee sieltä palvelusta tai oikeastaan lähtee sieltä suoritteesta kyllä, mutta se rakenne on nyt tuossa käsikirjassa siten, että tuo palvelutaso on se, jolla on tavoite saada se vertailtavuus. Eli se on se pienin leikopalikka, joka on vertailtavissa ja joka on sitten aina aseteltavissa seuraavaan kokonaisuuteen. Ja se seuraava kokonaisuus on tämä toimintotaso ja sitten on palvelupakettikokonaisuus. Eli tämä tuosta palvelusta ylöspäin on se oikeastaan, joka on ehdottoman tärkeä, että se on vertailukelpoista ja se määrittely on riittävää niin, että ne on oikeasti vertailukelpoisia. Palvelupaketti käsikirjassa käytetään nimitystä sisältö, jossa sitten kerrotaan, että mitkä erilaiset palvelut tähän palvelukokonaisuuteen tai tuohon palvelu ykköseen esimerkiksi kuuluu. Ja se sisältö on sitten se, joka todellakin maakunnittain on se, jota saa vaihdella. Se elää, se kehittyy ja se on se kohta, joka on se, joka antaa sen joustavuuden. Mutta palvelutaso pitäisi olla sitten valtakunnallisesti kuitenkin se, joka on se kohta, jossa kaikki on samalla tavalla kohdentanut ne palvelut tai ne sisällöt tuonne palveluun ja on se vertailukelpoinen taso. Samoin kuin toiminto- ja palvelupakettitaso. Tämä on ääres harmittavainen tämä terminologia, että mitkä olisi ne hyvät suomen kielen sanat näihin palvelupakettiin, toimintoon ja palvelusisältöön tai tuohon palveluun, koska tuo palvelukin on sitten ihan, palveluahan on vaikka mitä, että kannattaa lukea se käsikirja ja vähän unohtaa näitä niin kuin perinteisiä sanojen käyttöjä tässä kohtaa. Että kyllähän, jos sitä palvelu,
pakettikäsikirjaa lukee ja katsoo sitä sisältöä, niin siellä voi sanoa, että kyllähän täälläkin on palveluja tällä sisällössä, mutta se on nyt tämmöistä terminologiaa siellä käytetty. Ja se todella se sisältökohta on se, joka antaa sen elävyyden tähän. Se saa olla alueittain erilaista ja saa kehittyä ja saa jäädä sieltä sisällöstä asioita pois, mutta sitten kuitenkin, jos tulee uusi tuote, uusi palvelumuoto, palvelumalli, niin se pitää sitten sopia valtakunnallisesti, että mihin palveluun se kuuluu. Ja sitten kun mennään tämän palvelun alapuolelle, niin on se asiakas. Ja se asiakas on se nyt sitten, joka tässä tuo ja yhdistää ne kustannukset ja toiminnan. Eli se asiakkaan kautta yhdistyy tämä. Ja todellakin sitten palvelupaketti maailmassa siihen asiakkaaseen yhdistyy suoritteita, jotka kohta näytän tuossa, mitä ne suoritteet on. Ne on hyvin yksinkertaiset suoritteet. Ja tämä taas antaa sitten, kun nämä yksinkertaiset suoritteet, jotka on tuossa lueteltu, niin ne voidaan, tämän alapuolella voi olla tuotteistus. Ja se tuotteistus voi olla sitten maakunnittain, niin kuin kansliapäällikkö tuossa mainitsi, että se voi olla erilainen, eikä tarvitse vaatia, että mehiläisen tuotteistus palvelu. Liikelaitoksen tuotteistus on samanlainen, kun sitä suoranaisesti niitä lillukanvarsituotteita ei vertailla, vaan lähdetään vertailemaan vähän isommassa kokonaisuudessa. Eli tämä on se, mikä antaa myös joustavuutta tähän. Eli näiden suoritteiden kautta kohdennetaan kustannukset ja suoritteet on tuossa. Tuo lääkitys täytyy ottaa tuonne mukaan, kun ei oikein keksitty, millä ne lääkkeet muuta kuin lääkityksen suoritteena saada tuonne mukaan. Tuet ja etuudet on yksi kokonaisuus, joka on määritelty, sit, mitä se tarkoittaa. Siellähän on asiakkuus oikeastaan sitten se suorite. Hoitopäivät, asumispäivät on perinteisiä, samoin käynti. Näyttäisi siltä, että tuo kontakti, puhelinkontakti tai joku muu kontakti, niin sen kautta ei ehkä niitä rahoja koskaan viedä, koska sen on taas sitten se kirjaamiskäytäntöongelma siinä, että kirjataanko niitä puheluja samalla tavalla valtakunnallisesti joka paikassa. Ja sitten kaikki on kiinni siinä hetussa. Ja sitten kun meillä se ihanne maailma on, että meillä on nämä tietoaltaat, joita tällä tietoa nyt olisi 5 kappaletta maakunnissa yhteisesti käytettävissä, niin sinne nämä menee hetun kanssa ja niissä on ne rahat kiinni koko ajan, josta kautta sitten pystytään rakentamaan näitä tämän palvelupakettikäsikirjan mukaan näitä palvelupaketteja, mutta myös mahdollistaa sen, että hoitoketjuja voidaan tarkastella ja sitten myös sitä tutkimuksellista tietoa saadaan sieltä. Mutta tämähän edellyttää sitten tietojen yhdistämistä ja tässä vaiheessa tarvitaan tutkimuslupa tai lupa tähän tietojen yhdistämiseen ja se on tässä vaiheessa vähän iso prosessi, tulevaisuus sitten on helpompi, kun on yksi rekisterin pitäjä eli maakunta. Mutta sitten tuossa aikaisemmin jo puhuttiin, että ja tuossa Exoten puheenvuorossa, kun kaikki näytti Exotessa, niin helpolta, kun ne menee jo tämän mallin mukaisesti, ja tämä on hyvin sama, mitä Katja tuossa näytti, tämä malli se on Exotessa helppoa, kun pääsääntöisesti siellä on oma tuotanto. Toki Exotessakin ostopalvelua on jo tänä päivänä, ja ne tuonne mukaan tulee Exoten ostopalvelukustannukset ja asiakkaat. Ja niin ne pitää jatkossa tietenkin kaikilla olla.
mutta tämä tulee kirjavammaksi tämä maailma nyt sitten, kun sinne tulee ostopalvelu, perinteisen ostopalvelun lisäksi. No nyt tänä päivänä on jo palveluseteliä Yläjärvellä. Kuulin tuossa, että 1 000 000 verran tällä palvelusetelillä hankitaan palveluja. Eli ne täytyy olla mukana, miten niistä saadaan ne samat tiedot, noi käyntitiedot, sotutiedot mukaan tänne ja eurot. Se täytyy suunnitella. Samoin on sitten, kun tulee tämä valinnanvapaus, jos tulee tämä valinnanvapausmalli, mikä tällä hetkellä on, niin tämän valinnanvapausyksikön kapitaatiokustannukset täytyy saada, mutta myös asiakkaat ja tietyt tiedot sieltä. Samoin sitten asiakassetelitiedot tulevaisuudessa, henkilökohtaisen budjetin tiedot ja myös ne muilta maakunnilta hankitut palvelut. Eli kun tässä täytyy todella unohtaa tässä tämä organisaatio, vaan ottaa se maakunnan ja asiakasnäkökulma, että mitä ne maakunnan asiakkaat ovat käyttäneet ihan välittämättä siitä, että onko se ollut yksityinen tuottaja vai toinen maakunta tai kuka vaan, niin kaikki palvelut pitää olla näissä paketeissa. No, Kela-kustannuksia harjoitellaan tässä lääkehuollon ja matkapalvelupaketin kohdalta. Toki Kela-kustannuksia on paljon muitakin, jotka liittyy tuonne kuntoutukseen, suun terveydenhuoltoon, vanhustenhuoltoon ja niin poispäin. Kyllä nekin sitten tulevaisuudessa pitää saada, mutta tätä elefanttia syödään vähän paloina, eikä nyt ainakaan tänä keväänä ihan kaikkia saada tänne mukaan. Ja sitten on varmasti vähän erilainen malli, ja sitä on kuvattu tuossa käsikirjassa, että miten tämä tapahtuu, tämä ostopalvelu ja näiden muiden palvelujen tuonti tänne ja niiden kustannuksen. Todennäköisesti siellä puhutaan, että ne kustannukset tulee hintana sinne mukaan se, mitä järjestäjä näistä maksaa. Mutta sitten tämä oma tuotanto, joka tänä päivänä ei ole niin auvoista kunnissa, että kaikki vyörytys, sisäinen laskutus ja vyörytys toimisi samalla tavalla, niin se täytyy nyt sitten viimeistään tässä vaiheessa tehdä niin, että se on riittävällä tasolla sisäisen laskutuksen kautta tai vyörytyksinä vietynä sinne suoritteille nämä kustannukset. Ja siitä on myös sitten tässä käsikirjassa ohjeistus, miten se pitää tehdä. Ja tässä kohtaa myös on se, että tukipalveluista, joka voi vähän sattua jossain kohti, niin on linjattu, että laboratorion kuvantaminen, patologia, kliininen neurofysiologia ynnä muut, niin ne on tukipalveluja, jotka menee siihen asiakkaan hintaan ja kustannuksiin ihan niin kuin ateriapalvelu tai siivouskin. Ja tästä on ollut aikamoinen vääntö, että pitäisikö nämä näkyä omana paketteinaan, mutta tämä linjaus nyt tässä on tehty. Samoin kuin Exoten mallissa oli aika vähän niitä semmoisia poikkeamia, että mitkä niin kuin teidän kirjanpidossa oli poikkeamia. Yksi semmoinen Exoteen helpottava asia on, että teillä on kuntoutus järjestetty hyvin keskitetysti ja kuntoutusresurssit on keskitetysti. Ja tässä palvelupakettimallissa on myös tämä keskitetty kuntoutusajatus, eli kuntoutusresurssit laitetaan siihen lääkinnällisen kuntoutuksen budjettiin. Ja se on semmoinen tuska, mikä tulee olemaan kyllä alueilla, että miten saadaan ne kuntoutushenkilökunnat, jotka ovat integroituneet sinne osastolle ja vanhustenhuollon yksiköihin ja niin poispäin, niin tähän kuntoutuspakettiin. Mutta eilen viimeksi keskustelimme
tästä asiantuntijoiden kanssa ja siitä ei oikein periksi anneta kyllä, että ne saisi jäädä sinne vanhustenhuollon eri yksiköihin, kun meillä on nyt niin huono tieto tällä hetkellä, mikä tämä kuntoutuksen kokonaisresurssointi on, niin tämä halutaan nyt tehdä näin. Ja se on pieni semmoinen jumppa, mikä tässä joudutaan tekemään. Mutta sitä on yritetty nyt ohjeistaa tuolla käsikirjassa. Sitten on monella tavalla tehty modulaariseksi tämä rakenne, niin että kun palvelupaketti, kun nämä leikopalikat sieltä pienimmästä leikopalikasta lähdetään rakentelemaan, niin ne saadaan tämä palvelupaketti näkökulma, mutta sitten kun ne jokainen leikopalikka on oma kokonaisuus ja vertailukelpoinen, niin niitä toki voidaan sitten, niillä voidaan tehdä vähän erilaisiakin rakennuksia. Ja tuossa nyt on muutamia esimerkkejä sitten, että miten se pystytään näillä paketeilla tekemään myös erilaisia näkökulmia. Esimerkiksi ennaltaehkäisevät palvelut toimintona voidaan sitten rakentaa omaksi taloksi ja katsoa, mikä on ennaltaehkäisevien palveluiden talo. Tai sitten ikäryhmittäin saadaan muodostettua kokonaisuuksia. Nyt kun tuossa Katja näytti sen, että esimerkiksi lapsista ja nuorista niin 60% oli nyt jo siellä lasten ja nuorten paketissa, niin täältä kun otetaan hammashuollosta se lasten ja nuorten moduuli ja sitten kuntoutuksesta lasten ja nuorten moduuli päivystyksestä ja vastaanottopalveluista ja pistetään siihen lasten ja nuorten kokonaisuuteen, niin päästään 100%. Eli tällä rakennelmalla pystytään sitten tekemään näitä erilaisia näkökulmia tähän. Että ei ole jäykkä myöskään tässä, että kaikki aina näkyisi vaan tämän palvelupakettimallin mukaan. Mutta sitten kun tehdään vertailua, niin tietenkin täytyy olla pelisäännöt, että ensisijaisesti kun vertailu on, niin palikat on noin, jolloin se on vertailukelpoinen. Ja se on myös tuolla käsikirjassa määritelty, että mikä on se asema kunkin palikan kohdalla, että kun tehdään sitten näitä vertailukuvia. Ja todella tässä nyt tuli jo näytettykin, jos Katjankin esityksessä ja puhuttu tästä, että tämä on se työ, mikä tässä sitten joudutaan tekemään, että kun tässä käsikirjassa nyt ohjeistetaan, että miten, mikä palvelu mihinkin kohtaan palvelupaketeissa tulee, niin sitten on nämä kirjanpitoyksiköt, jotka pitää kohdentaa ja sitten ne asiakastietojärjestelmistä kohdentaa ne asiakkaat ja käynnit ja suoritteet samoihin kohtiin. Eli kyllä tämä on se työ, joka tässä joudutaan sitten tekemään. Ja niin kuin Anne tuossa tivasi sitä, että eikö se kunnittain jouduta tekemään, niin tällä hetkellä se joudutaan tekemään kunnittain, kun kunnat ovat edelleen näitä palveluntuottajia ja ne rahat ovat siellä, se joudutaan tekemään. Se on joka tapauksessa tehtävä se asia, että saadaan se järjestäjän budjetti näkymä kokoon. Meillä nyt ainakin tällä hetkellä Sitrassa on käsitys siitä, että palvelupaketti kokonaisuus yhteenlaskettuna niin pitää olla sen järjestäjän taseyksikkö tai järjestäjän budjetti. Sitten on liikelaitoksen budjetti ja erilaisten muiden tuotantoyksikköjen budjetit, mutta tämän järjestäjän rahat ovat näissä palvelupaketeissa ja se on se, mikä yhteenlaskettuna pitää täsmätä sitten. Palvelupaketit yhteensä on järjestäjän rahat. Mutta tämä työ tässä on tehtävä joka alueella ja sitten jos tätä nyt yhtään oikein osaa kuvitella, miten tämä siirtymä sitten tänne maakuntaan tulee tapahtumaan, niin kyllähän ne yksiköt siellä, jos nyt vaikka Ylöjärvellä on, mikä teidän terveysasema joku siellä on, sanon joku nimi, terveysaseman nimi, Ylöjärven terveysasema, niin kyllähän se varmasti kustannuspaikkana
on siellä maakunnassakin olemassa, niin eihän sen niin kuin nämä kohdennukset miksikään muutu, sen omistaja muuttuu, mutta ne kohdennukset on kuitenkin jo tehty. Tavallaan ei se maakuntaan muuttuminen, niin välttämättä näitä kirjanpitoyksikköjä kaikkia voi jotakin tapahtua muutoksia. Eli tällä käsikirjalla pyritään nyt tuomaan esiin, että miten tämä kohdennus pitää tehdä sekä eurojen että palvelujen kohdennus tänne palvelupakettimalliin ja siten, että myös nuo ICT-ihmiset ymmärtää, miten se sitten se ICT-toteutus pitäisi tehdä. Tämä 1.3-versio on nyt olemassa, joka lähti tässä viikko sitten testialueelle kommentoitavaksi ja sieltä on jo tullut jonkun verran kommentteja, että se varmaan tässä aika nopeasti pikkusen tarkentuu, siellä ei tullut mitään hirveän isoja kommentteja, mutta jotakin pienempää. Mutta se on edelleen koko tämän kevään aikana täydentyy. Ja sanoisin, että kyllä kun luette sitä ja kun tulee semmoisia ihmetyksiä, niin pistäkää viestejä. Kyllä siihen pitää pystyä vaikuttamaan kaikkien muidenkin kuin näiden testialueiden. Kiitoksia. Mutta Annella oli jo puheenvuoro tässä. Joo, ennen kuin mä annan Annelle, niin Eero striimausta varten, niin sano nyt mulle, että jos mä menisin Ylöjärvelle Annelle töihin, niin Anne sanoisi, että hoida tänne nämä palvelupaketit kuntoon, niin pystyisinkö mä tekemään, kun mä saan sulta käsikirjan, niin kuinka pitkällä mä olisin sen jälkeen? Periaatteessa pystyisit tekemään, mutta 25 kysymystä tulisi, joihin sä soittasit mulle. No niin, 25 kysymystä on tosi vähän, joten aika hyvin menee. Kiitos, että uskotte Ylöjärveen. Mäkin uskon siihen, mutta Eero ja minä ollaan sieltä Turusta, niin otetaan esimerkiksi nyt Turku eikä Tampere, niin uskotko sä, että suuressa kaupungissa, kun tuo tehdään suuressa kaupungissa, niin uskotko, että se menee yhtä näppärästi kuin Ylöjärvellä? Mä nimittäin saan oman porukkani, vaikka ne vähän sanoo, että hengästyttää, niin ne tekee tämän siinä aikataulussa, mutta haluanpa nähdä, siis todella haluan nähdä, kun nämä isot kaupungit tuhansine työntekijöine ja tuhansine esimiehiin, kymmenine, satoine esimiehineen vääntää tämän asian tällä aikataululla. Kiitos siitä, mutta ihan suoraan tuohon taulukkoon, kun eilen ryhdyimme sitä jo Ylöjärvellä niin kuin katsomaan, että miten me saadaan tämä palvelupakettitestaus mentyä. Ja meitä jäi niin kuin mietityttämään se, että mitä kautta tässä tulee se suurin kustannus, eli henkilöstö. Eli tavallaan, kun sä sanoit, että meillä on yksi kustannuspaikka, joo, meillä on, ja siitä muodostaa niin kuin se henkilöstö ja sijaiset merkittävän osuuden, ja tavallaan niin kuin se... Me todella pohdittiin sitä, että miten se menee tuossa, missä se niin kuin näkyy. No niin, eli Heikki saa ensin Turun, ensinnäkin striimin päässä on paljon turkulaisia, hei vaan, ja Turun lahja Suomelle Heikki Lukkarinen saa nyt vastata tähän isokaupunkikysymykseen, ja sen jälkeen Eero sitten tähän henkilöstöön, eikö näin? Joo, kiitos. Mun mielestä se on tosi hellyttävä, että meillä kaikilla turkulaisilla on ihan sama näkemys ja epäluulo siihen, että mitenköhän tämä tulee onnistumaan. Täytyy nyt sinne striimauksen päähän, kun mä tiedän, että he katsoo tätä, niin sanot terveisiä, että niin mekään ei uskottu, että se tapahtuu, mutta he on ihan muutamassa viikossa niin osoittanut, että päinvastoin he on aivan loistavia olleet tässä näin. Eli he on hyvinkin pitkällä esimerkiksi tämmöisen taulukkojen tekemisissä eri kunnissa siellä ja Turku etunenässä. Turku vetää siellä sitä, että nostan hattu heidän työlleen tosin. Työ on valtava ja siellä on kymmeniä, ellei jo satoja ihmisiä rekrytoitu asiaan hyvin lyhyessä ajassa, mutta kaikki tekee sitä, kaikki näkee sen tarpeet, heidän pakko kuitenkin jotain tehdä ja mennä eteenpäin ja nyt he on päättänyt, että he tekevät tällä eteenpäin, niin yllätyin itsekin. Eli Katja, korjaa sä, jos mä puhun läpi ja päähän, niin, mutta tähän toiseen vastaukseen. Eli se on tuo kustannuspaikka tuolla, niin siellähän ne eurot on. Ja nyt sitten on se haaste, kun kustannuspaikalla on nämä tililajit siellä, eikö ne tililajeja ole nämä henkilöstö ja tilat ja niin pois.
niin ihannehän olisi tietenkin sitten tässä omassa toiminnassa, että sä pystyt, kun sä viet sen kustannuspaikan, sieltä menee se koko eurosumma sinne, jossa on se henkilöstökulutkin, mutta sä vielä sitten pystyisit näkemään sen klikkaamalla vähän auki, niin sä näkisit, että siellä on henkilöstökuluja noin paljon ja niin poispäin. Että sä näkisit myös sen kululajettain ne menot sinne. Mutta kyllä sen kustannuspaikalla ne henkilöstökulut on ihan niin kuin ne kaikki muutkin kulut. Että se, mikä sieltä monesta kustannuspaikasta puuttuu, on tämä sisäinen laskutus tai ne vyörytyskustannukset, mutta siinä on hirveän suuria kunnittaisia eroja, että kuinka paljon niitä on sinne viety. Ja sitten mä annan tällaisen lounasvinkin, että jos on just tämän kaltaisia kysymyksiä, niin mä liittoutuu sen lounalle joko Katjan viereen tai Kirsin viereen, koska te olette käytännössä sen oikeasti tehnyt sitten ihan niin detaljitasolle, kuin tuosta aikaisemmin nähtiin. Sitten on kokonaan tämä uusi maailma, että tarvitseeko meidän enää sitten ostopalvelu tuottajilta tietää, että mikä se heidän henkilöstökustannus siellä on, tai mikä, eihän me autostakaan tietä, miten paljon siihen on mennyt henkilöstökuluja ja paljonko rautaa on mennyt. Niin. Ihan kommentti. Jotta... Mä annan tämän, kato, että kaikki kuulee. Ihan kommentti. Mä tietysti ajattelin, että tässä olisi lyönyt kaksi kärpästä yhdellä iskulla ja saanut myöskin siihen tuottajapuolelle semmoista tiettyä niin kuin tuotteistusajattelua, kun olisi pystynyt laskemaan niin kuin vielä ainakin mun päässäni niin kuin laskisin mielellään sitä tuota tiettyä lääkärin esimerkiksi semmoista tuotekäyntihintaa, mitä siitä pystyisi saamaan, ja jos ei sulla ole sitä henkilöstöä erikseen, niin se on vaikeaa, mutta myönnän, että tähän palvelupakettiin sinänsä saa juuri sen tiedon, mutta sitten askel siihen pikkasen viereen, niin se tarvitsisi sen henkilöstötiedon. Mä kikkuna voisin kommentoida tuon, koska tämä menee nyt just siihen kansliapäällikönkin esiin tuomaan, että kyllähän tuottaja tarvitsee oman tuotteistuksensa, että se näkee tämän. Mutta tässä se on jätetty nyt niin kuin enemmän tuottajan vastuulle. Mä oon ollut yli 30 vuotta sote-alalla ja oon kuunnellut sitä, että tuotteistaminen tulee, eikä sitä nyt ole vieläkään valtakunnallisesti tullut 30 vuoteen, niin mä en usko, että 2 vuodessa pystytään ponkaseen vieläkään sitä. Mä oon Palolan Mikael Keski-Suomesta ja me ollaan osittain niin kuin vapaamatkustajina tulossa nyt mukaan tässä vaiheessa. Mutta oikeastaan tuohon äskeiseen tai edelliseen sun puheenvuoroon liittyen, että kun valinnanvapaus lisääntyy, kun meillä tulee valtava määrä nykyisestä volyymista olemaan suoran valinnan piirissä ja kun meillä tulee merkittävä osa olemaan myöskin asiakasseteleinä, niin tällainen kustannusten vertailun näkökulma muuttuu, koska mehän ollaan myös, suuri osa meidän toiminnasta on hinnat sidottuna, jolloin niin kuin pakettien kautta hintojen vertailu ei ole enää niin tärkeää tai hedelmällistä. Ja te olette varmaan tätä pohdiskelleet tässä. Mut lähinnä niin kuin tarkentava kysymys, kun me nyt rakennetaan omia niin kuin palvelukokonaisuuksiamme, ja sanoit, että palvelupakettien näkökulmasta olisi tärkeää, että esimerkiksi kuntoutukseen liittyvä toiminta pystyttäisiin erottelemaan. Ja viittasit siihen, että asumispalveluissa tai kotihoidon puolella tehtävä kuntouttava niin kuin työ pystyttäisiin erottelemaan. Niin miten se ajatellaan nyt sitten tulevassa valinnanvapauskuviossa, jos ja kun asumispalvelut, kotihoito on asiakassetelillä, niin täytyykö sen palvelun tuottajan, on se sitten julkinen tai yksityinen palveluntuottaja, ilmoittaa, tai täytyykö meidän hinnoitella se palveluseteli niin, että siinä on tietty euromäärä sille kuntouttavalle toiminnalle? Vai mikä on se tapa, jolla se sieltä ikään kuin kaivettaisiin esille? Hei, tehäs niin, että mä luulen, että Tainalkin on tähän sanottavaa, niin ottakaa te Taina ja Eero sieltä se mikki, niin mä juoksutan täällä tätä, niin te voitte vastata sieltä varmaan molemmat. Mä vastaan tuohon, kyllä valitettavasti on niin, että tietyt se julkinen tai yksityinen tai julkinen tuottaja, niin sillä on tietyt asiat, jotka se joutuu siitä omasta toiminnastaan raportoimaan,
Ja se kuntoutus on varmasti yksi asia, josta joutuu niin kuin näyttää, että tähän palveluun, jos se kuuluu vaikka siihen, se kuntoutus siihen hoitopäivähintaan, niin siitä sitten, että kuinka paljon siellä on ollut oikeasti käytetty siihen kuntoutukseen, niin se että vastaus on, että kyllä. Kaikki se, mikä liittyy valinnanvapauteen, ne kysymykset on äärimmäisen niin kuin kiinnostavia ja tärkeitä, mutta vastauksia meillä ei kaikkea vielä ole. Ja keskeinen asia esimerkiksi on, ja tiedän, että perustuslakiasiantuntijat sitä on pohtineet, ja kaikki ei ehkä ihan samalla tavalla sitä edes näe, on se, että kuinka paljon maakunnalla on mahdollisuus asettaa ehtoja suoran valinnan palveluiden tuottajille. Ja tavallaan myös sitten esimerkiksi palvelusetelivalinnan tuotteille, että minkälaisia ne ehdot voi olla, jotta pääsee siihen maakunnan niin kuin rahoittaman maakunnan rahoittaman ja järjestämisvastuulla olevan toiminnan piiriin. Että voiko maakunta asettaa ehtoja ja minkä tyyppisiä. Ja jos voi asettaa ehtoja, niin silloin ne voi hyvin olla juuri raportointiin liittyviä, jolloin nämä ongelmat sitten vähenee yksi kerrallaan, kun vaan päätetään, että mitkä on ainakin ne raportoitavat asiat. Koska kyllähän maakunnan täytyy pystyä, että pahimmillaan tilanne huononisi jopa nykyhetkestä, vaikka eksoteen verrattuna tai siunsoteen verrattuna tai isoon kuntaan verrattuna tai pienempäänkin. Et mehän ei voida sietää sitä, että rakennetaan hienoja työkaluja, niin kuin palvelupaketit, ja sitten käykin niin, että monituottajamalli hajottaa niiden käytön niin, että sitä tietoa ei olekaan saatavilla juuri kun työkalut on pantu pystyyn ja otettu käyttöön. Mutta se on nyt vähän kiinni muun muassa perustuslakiasiantuntijoista, että missä määrin maakunta ja minkä tyyppisiä ehtoja se voi asettaa sitten sille palvelulle, jonka se kumminkin rahoittaa. Eli niin kun mä järjestäjän näkökulmasta, rahoittajan näkökulmasta, mehän annetaan ja päätetään se kapitaatiohinta jo siinä vaiheessa, kun palveluntuottajalle annetaan oikeus ottaa asiakkaita vastaan, jolloin tämän tyyppinen niin kun vertailu ei ole enää niin hedelmällistä, koska me saadaan sen palvelupaketin hinta tulee siitä, mitä me maksetaan sille palveluntuottajalle, ja se on euroa per capita. Mutta sitten siihen sen sisältöön liittyvät asiat ja raportoinnit ja tällaiset niin kuin raportointiin liittyvät ehdot, niin se on toinen juttu. Ja täytyy muistaa, että se palvelupakettien perusidea, että toiminta ja talous, niiden raportointi kulkee käsi kädessä. Mä oon ihan samaa mieltä, että jos kerran könttäsumma maksetaan, niin sitten se maksetaan ja sitten ei sen enempää eritellä. Mutta täytyyhän järjestäjän tietää, mitä sillä rahalla on saatu aikaan. Että se toiminnallinen puoli joka tapauksessa pitää pystyä raportoimaan, vaikka nyt liittyen sun kysymykseen kuntoutuksesta. Jos sen verran vielä tuohon, että siellä on nyt tämä vastaanottopalvelujen paketti ja sun terveydenhuollon paketti, niin me ollaan sitä nyt muokattu niin, että se on siellä semmoisissa moduleissa, että se istuisi tähän valinnanvapauteenkin, jos se tulee olemaan tämän suuntainen, mikä on. Että siellä on ne moduulit, joita sitten joko on siinä valinnanvapaudessa tai ei. Ja niistä saadaan ne vertailukelpoisia. Joo, Mika Vuori Tampereelta. Lähinnä näin niin kuin järjestäjän näkökulmasta se kyllä todella kiinnostaa se vähän korkeampi taso ja se kustannusten ja tämän koko rakenteen ikään kuin auki saaminen ei ole siinä vaiheessa enää sitten niin merkityksellistä kuin ehkä siellä tuottajan puolella, mutta siihen liittyen niin haluaisin kuitenkin pikkusen avata sitä keskustelua siihen vertailuun. Me ollaan kovasti kiinnostuneita tietysti vertailemaan maakunnat jatkossa keskenämme ja nyt tietysti vaikkapa Turku ja Tampere esimerkkinä. Niin minkälaisia korjauskertoimia on harkittu sinne esimerkiksi olosuhdetekijöihin tai muuhun tällaisiin? Onko tämmöisiä mietitty? Sitten vielä yksi toinen kysymys, detalji. Miten sosiaalinen kuntoutus, oliko sitä, kuinka se oli tässä kuntoutuksen kokonaisuudessa otettu huomioon? Joo, jos saan vastata tuohon ensimmäiseen siitä, että mitä korjauskertoimia ja muita, niin nyt ensimmäisessä vaiheessa palvelupaketit tuo tiedon, että mitä, ei sitä, että miksi. Ja tämä on se oleellinen juttu, että sen jälkeen kun meillä on se mitä-tieto olemassa, niin sitten sitä lähdetään perkaamaan, että okei, eroavaisuus löytyy, mutta miksi? Eli tavallaan se, että
sitä pohdintaa toki on tehty, että minkälaisia normalisointoja väestörakenteesta, niin työttömyydestä, ikärakenteesta, muusta pitäisi olla, mutta ne on se seuraava steppi. Eli nyt totta kai vertailutieto, benchmarkin tieto on yksi keskeinen väline palvelupaketeille, mutta nostaa esiin niitä kysymyksiä ja sitten haetaan niitä vastauksia sieltä niin kuin rakenteista. Eli se on niin kuin, niin kuin Eero tuossa aikaisemmin mainitsi, että sitten kun me mennään sinne, perataan sinne toimintotasolle ja palvelutasolle, kun me pyritään, että palvelutasolla ne on vertailtavia, niin siellä kuitenkin automaattisesti tulee ikävakioinnit ja tämmöiset asiat, jolloin niitä selittäviä tekijöitä kuitenkin tulee rajallisempi määrä. Mutta edelleen se ei anna aina sitä suoraan vastausta, että miksi. Ja niihin täytyy sitten matkan varrella ruveta niin kuin kehittämään niitä erilaisia vakiointeja tai katsoa, että onko ne vertailukelpoisia. Kiitoksia mun puolestani aika rientää. Niin nyt kun meillä on tämä Learning Cafe tässä iltapäivällä ja käsikirjaan, niin jos teiltä jää jotain kysymyksiä, niin niitä voi käyttää silloin ja laittaa lapulle tai muuten, niin päästetään Heikki. Joo, Heikki, tässä näkee nykyaikaisen työyhteisön, kun Eeron mielestä puheenjohtaja tarpeeksi jämäkkä, niin se ryhtyy siihen itse, mikä on varsin tervetullutta. Mutta Heikki jatkaa näillä mittareilla. Tässä on hyvä aasinsilta just tähän sun kysymykseen itse asiassa. Heikin jatkaa. Ja sitten ennen lounasta Lea kertaa vielä, että missä mennään tällä hetkellä. Sovitaanko nyt saman tien ne, jotka on siellä striimauksen päässä, että otetaan varttitunnin aika lisää? Eli lounas meillä alkaisi 1:30. Miten pystytkö, Taneliks sun nimi oli? Eikö 1:30 meillä ole aikataulussakin? 12:30. No, tarvittaessa otetaan lyhyt aika lisää. Joo, jos hyvä. Pystyt ehkä hiukan olemaan 1:30. Kiitos.